No niin, tästä se lähtee se perjantai sitten. Meikäläisellä käyntiin tässä. No, ainakin tuossa huomasi, että tuleeksi ja on tullut lunta. Takas nyt, kun mä saan nää tänne tällä hienosti. Vittu, oottakaas nyt siinä. Tää on hankalaa yhdellä kädellä perkele toi homma. Se pitää näin. Sitten tää pitää painaa tuohon. Noin. Nyt se pysyy. Nyt noi selehkaittita pysyy tuolla ylhäällä. Noin. Niin. Ja sitten tänne on, kuka sen huomaa, että siinä on vähän lunta tullut tonne ulos. Ja tuiskuako siellä nyt lunta vai? Joo, lunta taitaa tulla oikein. Vai häntää, mitä sieltä sitten nyt hiipii tulemaan sitten. Tällaista. Joo. Tossa justi. Mitähän se kello oli, kun mä lähdin hetkinen 10 jälkeen nukkuun ja kyllä oli sellaiset oikein nukuttuakaan tullut mitään. Pyörii vaan sängyssä kuin mikäkin. Mikäkin vaan. Niin, pyörii pelkästään sängyssä eikä mitään saa. Kun ei uni tullut millään, ei ole millään tulla. Ja tollasta. Ja sitten kun mä näin niin ihmeellisiä unia taas, että jotain papereitten läräystä ja mitä siinä oli sitten ja muuta. Ja porukkaa oli nyt jonkun verran siinä ja kaikkea hässäkkää. Ja se oli semmoista ihme touhua oli taas uni. Onneksi siinä ei tapeltu koirien ja mustekalojen kanssa niin kuin viime yönä. Viime yönä sitten, eikä ollut sellaista, että mä huudan, että nyt täytyisi poistua, että mä pistän kengät. Että kastelen teidän kengät ja pistän ne ulos ja tollaista. Ei ollut sellaista tappelua onneksi, mutta oli siinä jotain paperisotaa. Siinä oli, että papereilla heiteltiin toisiaan ja ruvettiin riehuun niin perkeleesti. Siinä oli jotain tästä ihmeellistä. Ja en oikein saanut selkoa, että mitä täällä tapahtuu. Tämmöstä. Mä aletan nyt juoda kahvia ja saada tämän päivän tästä aukeamaan tämän päivän, kun tuntuu, että ei oo hirveästi ei oikein uni maittanut vaan. Säpsähdin ekan kerran 3:30. Sitten yritin vähän nukkua. Ei tuu uni. Ja 5:30 on. Se oli 22 ylin 3:30, eiku 2:30. Ja sitten taas heräsin seuraavan kerran 5:22, eli 22 vaihde 5:30. Samalla lailla kuin tunti siitä eteenpäin. Ei tuu nukuttua, jos mä yritän tunnin nukkua, niin oikein ei nyt tää lähde tässä tää päivä käyntiin, mutta jos tää nyt tällä kahvilla lähtis tää päivä käyntiin. Ja tässä on tulossa pitkä päivä. Kello on kohta 6. Ja sitten kun kello on illalla 4, niin sitten mä oon kotona. Kello on nyt 6 aamulla kohta. Ja tässä vedetään melkein kellon ympäri sitten. Ensiksi tässä ollaan jonkun aikaa kotosalla ja sitten lähdetään liikenteeseen ja sitten tullaan kotiin 4 jälkeen. Kyllä tulee pitkä päivä tulossa taas täällä. Mutta ei sitten anneta sen hämätä sitten, että oikein hyvää perjantaita ja viikonloppua kaikille. Ja mä koitan toipua tästä aamun pienestä nukkumattomuudesta, mutta tämmöstä. Ei mullakaan oikein sen säväyttävämpää asiaa oo, että tällaista. Koittakaa jaksaa kaikki, jos ei unimaita, niin ei voi mitään. Mutta mä lähden tästä tähän koneelle ja toivottavasti olisi hyvää musiikkia, että jaksaa taas mennä eteenpäin näihin kuviin, näihin
kahvin voimalla ja musiikin, kahvin ja musiikin voimalla mennään perjantaita eteenpäin. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Täältä. Tähän. Ha!